No hei vaan kaikille! Mun nimi on Sirja Pasanen. Ehkä siellä joku, joka tietää mut siellä ruudun takana joku mun ihana ystävä. Jos ei oo, niin tervetuloa anyway mun ensimmäiseen videoon. Tää on tosi jännittävää, koska mä oon vähän silleen, mitä täällä vois oikein puhua. Mut mä halusin tehdä tän, jotenka mä ajattelin, että mä tänään vastailen ihan random kysymyksiin, niin te oppitte tuntemaan mua sit sen mukana vähän enemmän. Mutta jotain ihan perusjuttuja tähän alkuun. Eli mä oon 24-vuotias. Asun tällä hetkellä pienen poikani 8-kuukautisen Noahin kanssa ja hänen isänsä kanssa. Ja elämä on aika ihanaa. Olen äitiyslomalla ja näin. Tällä hetkellä mukana myös wellness-mallikisassa semifinalistina. Viikon päästä on semifinaalit, niin katsotaan miten siellä sitten käy. Mutta tosiaan mä ajattelin nyt vastata tuollaisiin ihan random kysymyksiin. Mä jotain kyselin myös Instagramin puolella. Sieltä mä sain muistaakseni 3 kysymystä. Yksi oli se, että mikä on mun lempiruoka just nyt. Siihen mä voin vastaa heti alkuun, että takot ehdottomasti, vegaaniset takot. Mä rakastan siis takoja pavuilla tai papusalsalla, itse tehdyllä guacamoolella ja mikä siihen tulee vielä, paprika ja sipuli paistettuna. Ihan ehdoton ykkönen. Love for tacos. Ja sitten oli, että voisinko kertoa mun ja mun miehen rakkaustarinan. En ainakaan vielä. Musta oli ihana kysymys ja mä itekin rakastan kuulla ihmisten rakkaustarinoita, mutta katsotaan, jos mä säästäisin sen vähän myöhemmäksi, jos mä kerron sitä. Mut joo, se ei ole mikään, ei voi sanoa, että se ei ole mikään kummonen, se on ihana rakkaustarina, mutta anyway. Joo, katsotaan, jos mä kerron joskus myöhemmin. Sitten 3. kysymys oli se, että onko tää YouTube-videon kuvaaminen hankalaa ja varsinkin tämän ekan videon, niin ainakin tähän mennessä se on ollut ihan kauheeta. Et mä oon tehnyt sen varmaan 4 tai 5 kertaa ja koko ajan on ollut niinku jotain ongelmia, että on ollut liian huono laatu tai sitten tää kamera on ollut väärinpäin. Mä selitän sen joskus myöhemmin, miksi mä pidin sitä väärinpäin, mutta mä en osannut sitä kääntää sitä videoa, mä en osaa muokata niitä. Ja sen takia se tuntui tosi hankalaa tehdä tää ensimmäinen. Niin voi olla, että tää video just nyt mitä mä teen ei tule olemaan muokattu millään tavalla. Mä pistän sen YouTubeen ja that's it. Koska siis se muokkaaminen tuntuu ihan hirveän vaikealta. Mä en vaan osaa. Mutta anyway, mennään asiaan. Mitä muuta musta, tai miksi mä avasin tämän videokanavan, tai siis YouTube-videon, tai siis mikä tää onkaan, YouTube-tilin. Mulla on itse ollut aikaisemminkin YouTube-tili, missä on mun pari lauluvideoa, mutta ette tuu koskaan niitä kuulemaan, koska mä poistan ne. No niin, ei niin kivoja, joskus teille on laittanut sinne. Mut joo, ja niin miksi mä avasin tämän videon, siis YouTube-tilin. Mä haluan puhua täällä mulle tärkeistä asioista. Esimerkiksi ruokavalio on tällä hetkellä yksi semmonen, mikä on mulle tosi lähellä sydäntä. Liikunta, hyvinvointi, myös lifestyle-juttuja, vauva-arkea, vauvajuttu, imetysjuttuja. Vähän kaikkea maan ja taivaan väliltä. Niin sen takia. Ja mulle saa koska vaan laittaa kysymyksiä ja kommentteja tulemaan sitten vissiin tämän videon alle. Tai sitten vaikka mun Instagramiin Sirja Pasanen, kaikki yhteen, pistän sen vaikka johonkin, jos osaan. Editoin sen tai sitten pistän vaan johonkin tonne kenttään, mihin sen voi kirjoittaa, niin löydätte mut sitten vaikka sieltä. Mut tosiaan, mä katsoin nyt Googlesta, mä tein tän pari kertaa tämän YouTube-videon aikaisemmin ja tosiaan siellä mä tein sen semmoisena ystäväkirjahaasteena, missä oli niinku erilaisia kysymyksiä, mä vastasin myös niihin. Mut mä puhuin niinku yli vartin, vastasin niihin ja sitten mä ajattelin, että onko tää nyt ihan tylsä. Ja sit mä oon silleen, että mä teen uuden, koska tuntui aina vaan, että se oli vaan semmoista, mikä horoskooppinen, mä oon vesimies ja sitten jotenkin. Niin mä en tiedä, olisiko tää yhtään parempi, vai mikä olisi sellainen paras tapa kertoa itsestäni. Mut mun mielestä tää on aika sellainen hauska, että täältä niinku löytyy kaikki kysymyksiä ja sitten mä vastailen niihin. Ja mulla on tällainen hienosti, näkyy kaikki mun kortit täällä, mutta ei kai se mitään haittaa. Lähdetään täältä randomisti katselemaan erilaisia kysymyksiä. Ensimmäinen kysymys on, mä otin itse Demi-sivulta nää. Kaikki tietää Demin, mutta nyt ei tarkenna tuohon enkä osaa painaa sieltä, mutta joo. Eli Demin sivulta löytyy random kysymyksiä. Kaikille teille first YouTube videos. Tai siis, joo, niin, lähdetään nyt täältä katsomaan. Ei, toinen nimesi on kysymys numero 1. Toinen nimeni, en haluaisi mielellään sanoa sitä ääneen, koska en kovin siitä pidä, mutta se on Tuulikki. Ja meidän äiti halusi pitää mulla Tuulikin, koska hänkin on Tuulikki, niin mennään sitten Tuulikilla. Puhelinnumero, se viimeinen numero. Se on 1.
Mitä kaikkea olet syönyt tänään? Tänään mä oon syönyt aamupalaksi, mä söin itse asiassa 100% kauraleipää hummuksella, avokadolla ja aurinkoivatuilla tomaateilla. Sitten mä söin kaurapannareita seuraavaksi. Sitten, no kohta pitäisi tehdä smoothie bowl ja mä söin tässä välissä vähän niitä perussuolattuja sipsejä. Mut niissä ei ole muuta kuin perunaa ja suolaa ja öljyä. Mut ei nyt hirveän terveellisiä ole, mutta ne oli vähän mun tommonen yhtäkkinen mieliteko, niin söin sitten vähän niitäkin. Eli vähän tämmöistä balanssia. Paistaako ulkona aurinko? No paistaa todellakin. En uskalla kääntää tätä kameraa, koska varmasti jotain menee pieleen, mutta just teidän takana paistaa ihanasti aurinko. Kevätpäivä, pitäisi olla ulkona tällä hetkellä. Menen kyllä kohta. Että ei hätää. Kyllä se vielä kohtakin paistaa. Sitten päästötodistuksesi keskiarvo. Mä en tiedä, onko tämä päästötodistus se, millä päästään lukiosta varmaan. Se oli vielä aika korkea. Se oli ehkä 9,3. Eikö se oli 9? 8,3 taisi olla sitten lukion. Eiku, joo. Jotain tuommoista. 8,6. Mä en tiedä muista. Oli aika hyvä. Mä oon yleensä tykännyt koulusta. Tai se sillä ollut siinä ihan hyvä. Paitsi ammattikorkeassa kaikki meni ihan mihin. Mut sitä ennen kuitenkin. Ketä perheeseesi kuuluu? No siis mun niin vanhempien perheeseen, tai siis niin mistä mä oon syntynyt, niin siihen kuuluu isoveli ja pikkuveli. Ja sitten nyt on äiti, isäpuoli ja isä. Ja sitten tavallaan mun toiseen perheeseen, jos voi sanoa, toki mun perhe on hirveän laaja käsitykseltään ja kaikki sukulaiset ja kaikki, mutta siis jos nyt lasketaan tämä perusideaali perhekuvakäsitys, niin sitten mun mies ja meidän pieni papu, eli Noppunoa, vauveliini. Kuinka monta hiuspunnaria päässäsi on nyt? No ei ainakaan näy yhtään, mutta en olisi niin varma, ettei tuolla jossain pehkon piilosta joku löydy, kun tää on vähän tämmönen sekava sotku. En ainakaan tunne tälleen, kun nyt kokeilen, että olisi yhtään. Pidätkö nallekarkeista? No ne on ihan fine. Kyllä mä niitä harvoin niitä syö, mutta ei ole silleen mitään niitä vastaankaan. Et mä oon vähän semmoinen, että mä en oo niin enää mikään karkki. Mä oon ollut karkkihiiri aina. Ja nykyään en oo enää niin paljon, koska mä tiedän, että ne on vähän kaikkea muuta kuin sitä, mitä keho tarvitsee. Mutta syön toki välillä karkkeja. Yleensä mä valitsen irtari vegaaniosiosta niitä sellaisia kirpeitä, happamia, pääkalloja ja sellaisia. Jos mun tekee oikeasti mieli karkki, niin mä kyllä syön niitä. Oletko millekään allerginen? Hei, tää on hyvä kysymys ja mäkin halusin tietää, koska nyt jotka seuraa mua Instagramissa, niin viimeiset 3 tai 4 päivää mä oon ollut ihan ihottumalla. Mun piti tehdä eilenkin tää video, mutta mä en pystynyt tekemään tätä videoa, koska mun iho oli, siis oli niin kuin päästä varpaisen semmoisen pienen nokkosijoittuvan peitossa. Ja nyt jos katsoo läheltä, niin mä en tiedä näkyykö tää, mutta edelleen tämmöstä tosi pientä näppylää. Ja sitten kun pistin meikin naamaan, niin se meni ihan hirveäksi, niin en pystynyt tekemään näitä videoita. Toivottavasti se ei näy sinne asti, mutta siis olen jollekin allerginen, luultavasti jollekin viherjauheen ainesosalle, tai sitten agavesiirapille, tai sitten vaan elämälle, koska en tiedä mistä reaktio tuli, mutta mä en myös koskaan ole ollut millekään allerginen, mutta yhtäkkiä mulla tuli vaan niinku sitten reaktio jostain. Ja kävin tänään just lääkärissäkin, mutta niitä ei hirveästi siellä hetken ottanut. En sitten saanut mitään lääkettä tai mitään erikoista, ihan allergialääkkeillä sitten mennään. Milloin söit viimeksi pizzaa? Taisin syödä joskus tammikuussa vai helmikuussa söin. Mä tein pitkästä aikaa itse. Se oli gluteeniton pohja, siinä oli paljon erilaisia kasviksia päällä ja sitten mä otin sitä vielä mukaan meidän wellness-mallikoulutukseen ja silloin mä söin sitä viimeksi. Joo. Tuuleeko ulkona juuri nyt? Täältä meni pari näköjään vastausta välistä, mutta ei se haittaa, mun näköjään silmät harjoittaa. Ulkona tuulee. Joo, se on mun vastaus. Mitäs muuta täällä ois? Katsotaan vielä muutama. Milloin viimeksi nauroit todella makeasti? No tänään mä nauroin, koska meidän pieni poika on niin hassu ja se on sellainen ihana kikatus aina. Niin taisi olla viimeksi silloin, eli tänään kyllä. Tänään myöskin itkin, koska samaan aikaan tää on äidin elämää. Musta tuntui, että olen ollut viikon varmaan ylikin niin ihan
tai niin kuin melkein 24/7 rakkaan poikani kanssa. Toki käyn ehkä kerran tai pari treenaamassa. Välillä tulee vaan hetkiä, kun on vaan nyt äiti ei vaan enää jaksa. Ja isi lähti sen kanssa nyt kävelylle ja äiti tekee täällä somejuttuja. Ja kohta ne tulee takaisin ja sitten on taas parempi mieli. Eli olen tänään nauranut ja itkenyt, mutta se on vaan elämää. Ja mitäs muuta täällä on? Nyt tää jumahti. Haluaisitko osata lentää? Itse asiassa mä just yksi päivä mietin tätä, kun mä olin pyöräilylenkillä, mä näin joutsenia hirveästi pellolla ja mä kelasin, että vitsi, että mä pelkään korkeita paikkoja kyllä. Mutta jos olisi lintu, niin ensinnäkin sä pääset ihan mihin vaan maahan, ihan koska vaan. Sun tarvitsee maksaa mitään, ei tarvitse passia. Sä voit vaan niinku katsoa yläilmasta ja wow, siisti paikka, mä menen tonne. Ja sit niinku meet sinne, sä voit vaikka mennä jonnekin siis, vitsi en mä tiedä, Kreikan rannalle. Sitten sä voit käydä välillä jossain mikä se on, Islannissa. Ja siis ihan sikasiistiä. Haluaisin ostaa lentää. Todellakin. Varsinkin jos ilmasta. Ja sit mitäs muut täällä olisi vielä? Mä otan tälleen silmät kiinni. Toi kysymys. Mistä nikkisi tulee? Eli onko nikki niinku tää mun nimimerkki? Se tulee mun nimestä. Sirja Pasanen. Tää oli helppo. Ja sit täältä yksi vielä. Oho. Tää on itse asiassa viimeinen kysymys. Mikä adjektiivikuva olosi tällä hetkellä? Mä voisin sanoa nyt tässä useammankin, mutta varmaan inspiroitunut ja onnellinen just nyt. Mulla on asiat kuitenkin siis oikeasti tosi hyvin. Vaikka on semmosia päivällä tulee aina välillä semmosia pieniä ikäviä hetkiä. Tai niin kuin varmaan jokaisella, mutta kaikki on oikeasti tosi hyvin. Meillä on ihan koti, rakastava perhe. Mulla on niinku ihania juttuja menossa elämässä just nyt ja musta tuntuu just inspiroitunut, että mä oon löytänyt mun oman jutun. Ja musta tuntuu, että elämä niinku rullaa oikeaan suuntaan, niin kyllä mä ne sanoisin, inspiroitunut ja erittäin onnellinen. Ja nyt tuli niin haikea fiilis, että tähän tarvitsee jotain surullista musaa, mutta en osaa editoida sitä, niin ei tule olemaan mitään. Mutta ihanaa, jos jaksoitte katsoa tämän videon loppuun asti ja toivottavasti tykkäsitte. Jos tuli lisää kysymyksiä mieleen, tosiaan mun Instagram on Sirja Pasanen. Nyt se tulisi tähän kirjoitettuna, jos osaan laittaa sen. Jos en osaa, niin kirjoitan edelleen sinne alas. Eli Sirja Pasanen yhteen. Ja pitää tuolta varmaan tykkäätään ja tuolta voisi tilata mun kanava, jos haluatte löytää lisää. Tai siis jos haluatte kuulla musta lisää myöhemminkin, niin pistäkää tilaukseen ja me nähdään toivottavasti mahdollisimman pian. Jos tää video ei ole vieläkään YouTubessa 10 vuoden sisällä, niin toivottavasti joku löytää tämän kameran ja laittaa sen sinne. Mutta mä yritän saada sen tänne tänään, vaikka ilman editointeja. Koska näillä mennään. Kaikkea ei voi osata. Opin kyllä joskus. Ja oikein mukavaa viikonloppua sinne. Tänään on siis perjantai, kun mä oon tän kuvannut. Niin. Hei hei!